Tässä haastattelussani on nyt Jyväskylän ammattikorkeakoulun vararehtori Heikki Malinen. Jyväskylän ammattikorkeakoulusta halutaan tehdä Suomen yrittäjälähtöisin ammattikorkeakoulu. Mitä tämä tarkoittaa? Kyllä se tarkoittaa hyvin monia asioita. Meidän täytyy koko organisaatiossa muuttaa asennoitumista moniin asioihin. Meidän täytyy lähteä kehittämään toisaalta yrittäjyyttä, opiskelijayrittäjyyttä, henkilöstön yrittäjyyttä, yrittäjyysvalmennusta sekä luoda koko organisaation sellainen ilmapiiri, että nämä asiat onnistuvat. Mitä on ne konkreettiset toimenpiteet? Mitä on tehty tai mitä tullaan tekemään? No kyllähän meillä on ollut jo pitkän aikaa yrittäjyysopintoja ja meillä on perustettu yrityksiä. Meillä on toiminut tiimiakatemia, meillä on erilaisia valmennusohjelmia ja niin edelleen. Kyllä näitä on edelleen vahvistettava ja laajennettava organisaation sisällä niin, että ne käsittää meillä useampia yksiköitä kuin tähän mennessä. Ja kyllä mä näkisin, että meidän täytyy myös uudistaa näitä opintoja koko ajan ja laajentaa. No mitä se yksittäiselle opiskelijalle tarkoittaa, että hän voi kehittää omia yrittäjyysvalmiuksiaan? No toivottavasti tämä tarkoittaa opiskelijoille sitä, että heidän valinnan mahdollisuudet lisääntyvät ja he saavat tietoa myös tästä yrittäjyydestä. Me ei voida enää lähteä Keski-Suomessa, ei koko Suomessa, ei Euroopassa siitä liikkeelle, että me koulutetaan pelkästään muiden töihin meneviä ihmisiä, vaan meidän täytyy kouluttaa myös yrittäjiä, eli niin sanottuja job makers instead of job takers. Toki tämä entinenkin linja, että me koulutetaan henkilöitä muiden palvelukseen, on yhä edelleen tärkeä, mutta enenevässä määrin tätä uutta.